No niin, nyt olen menossa tänne vesiputousta kohti. Tästä ei saata kuulua kaikki, mutta se on kuitenkin tuolla. Ja olemme sinne menossa eväsretkelle koko ajan matkalla. Mistä mennään? Ja tämä melu on täällä aivan... Ei niin. Tämä melu on täällä aivan kamala. Joten... Ei voi kaikki ehkä kuulla, mutta tuolla se on aivan valtavalla paineella tulee. Ja sitten... Täällä on osa tuosta vesiputouksesta, tämmöistä vähän likaisempaa vettä. Ollaan juuri menossa sinne sillalla, josta päästiin katsomaan sitä vesiputousta tosi läheltä. Ja tätä vettä täällä voi juoda. Tämä on niin iso tämä paikka täällä. Ja tämä on siis... täällä ei saa katsoa puita eikä mitään. Ja täällä ei saa nähdä mitään ihmisiä näytössä siellä. Joten täällä pitää olla tosi aina kaikki. Eikä saa mennä kaikki. Niin paikkaan. Niin. Mutta tänne saa mennä. Olemme jo nähneet 2 haukkaa ja eilen nähtiin 2 myyrää ja 1 sopuli. Ja toivottavasti ei ainakaan myyriä nähtäisi nyt ja ei ole satanutkaan. Onneksi. Nyt te varmasti kuulette tämän hirveän kohinan. Ja se on koko ajan. Me lähestymme vesiputousta. Olemme tietoista ja... Ja täällä on hirveä velo, ei mennä kohon toisen puheteet, älkää ihmetellä. Ja tässä se sitten on. Tämä on Suomen maisema. Aivan upeaa. Kun apua, me tiputaan! Katsokaa. Voitaisiko me mennä? Katsokaa! Tuolla itse toinen retkeilijä! Kuunnelkaa tätä jyrinää! Ihan ilkaa! Tässä on sitten. Käveltiin siltaan, jossa ei ole kaidetta, katsokaa. Vaikka käytiin tuolta asti. Ja nyt me olemme soppuneet meille. Eikä lemmetsiä. Niin.
tekemään tuosta vesiputoukseni vettä. Joten jännittäkää, tippuuko Emmi vai ei. Toivotaan aina parasta. Katsokaa, kun hän hokii. Miten pelottavaa. Ja niin hän saikin vettä. Katsokaa vaikka. Nyt me aletaan syömään kinkkujuusta, pastaa tai vaikka tekemään. Ja tässä kultissa yhdessä tässä lukee, että kultahamina 5,8 kilometriä. Kultahamina 5,8 kilometriä. Olemme menossa katsomaan Puroa, joka tulee pikkuvesiputouksista. Se on ihan pikkuvesiputous. Ja täällä on paljon tämmöisiä lammikoita, joissa on vaan vettä. Eikä lähde, eikä tule, eikä mene. Nyt me kiikumme liukkaalla kivillä. Älkää ihmetelkö. Ja nyt! Ja taas uusi kaiveton silta. Voi meitä. Tällä kivellä hyppely on niin raskas. Aika hienoa maailmaa. Ja tuolla on taas järvi. Ja lumaavaa. Tuolla jotain oskeleita. Tässä on nyt ja tämä on Ravada. Menemme tämmöisiä kiviporttia. Alas. Hirveän raskas. Onneksi portas on pohti. Katsokaa, olemme vuoropuistossa. Ja vesiputous. Vesiuna. Mitä maisema. Tuolla alas. Nuorteita me täällä on taas. Täällä on vähän jokea. Tätä näkee vähän. Tuossa iskee, tuolla menee Enni pelastuskivessä. Katsotaan mitä juurakkoa. On tämä sitten rätkästä. Ja täällä on tämmöisiä puistonvartijoita täällä. Mitä jo nyt näkyy. Ja taas taas aikaa.